Mahtaako sinulla olla jotain laihuttavaa ihmelääkettä? Minä suosittelen sinulle sumeilematta vauhtipillereitä. En mieti. Älä nyt epäile. Sinähän oot hotapulverin ja Pirtun kyllästämä akka ei yksi vauhtipilleri sinua tapa. Auttohan se Hujalan Seijaakin. Hujalan Seija laihtuu 5 kiloa. 5 kiloa. Emmiä voi sortoa vielä lääkkeisiinkin. Varsinkaan jos Huijalan Seija on tehnyt niin. Mie en rupea semmoista vosua matkimaan. Mie laihutan luonnonmukaisilla menetelmillä. No itsepähän sen tiedät. Mutta kysypäs siltä sinun Antero Kullalta, että kiinnostaisiko häntä ostaa presidentin kunniaksi silmälasit. Näistä tulee myyntivaltti. Kaikki haluavat näyttää urkilta. Kaikki. Kuulepa. Se Antero on vaan yksi mulkuttaja muitten joukossa. Kyllähän sinun pitäisi tietää, mikä päiväperho mie olen.